olispa itselläkin korvapuusteja ja kahvia. Mitä leivoitko sä itse korvapuusteja? Herran jumala, nostan hattua. Piirakkaa mä oon tehnyt kyllä. Mä tein nyt lähiaikana, mutta yleensä mä tein pizzapohjaa itse. Se on itse kivaa ja terapeutista tekemistä. Menee kyllä hermottoman merenneitoa, kun mä en saa niinku sitä muotoa silloin niinku naisen mallisesti. Teetkö mun tuoda vähän lähemmäs tätä taulua? Ei kun kameraa. Mä oon tossa vähän kahden vaiheella, että pitäisikö mun heittää tää roskiin? Vai antaa olla? Kyllä se vähän ottaa tarkennusta jostakin. Mä lopetin siivoamisen, kun mua vituttiin. Sitten mä ajattelin, ei vittu, mä rupeen maalaamaan. Niin sit mun siivoaminen, tiedätkö, vähän jäi. Okei. Kiva. Kiva kattoo taiteilijaa, kun ei ole silmälaseja. Että meikäläinen aina nukkuu niin hyvin kuin mankeloitu. Ja tietysti puhtaat lakanat, niin ei herra jumala. No ei tietenkään tuu, kun se on puhta. Tukossa. Mä tulen tänne joka lauantai. Miksi mä oon aloittanut nää ison taideprojektiin? Joka ei niinku tuu valmis. Miksi nää ikinä? Oi, mulla tuli jotain kiväsyä. Aika jäi niitä kahvia. Pitäisikö mun pelata jotain videopeliä pitkästä aikaa? Kun ei nyt lähde toi maalaaminen enää.